Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Roksi, paljon onnea vaan. Tässä on hyvä onnes olokko. Onnes olokko ja tässä on sitten syy. Siinä ruvetaan. Nakit menee ensin päältä. Niin. Nyt vaan syntymäpäiväsankari rauhassa, kun tassitella koitte syödä. No niin. Rauhassa vaan, atella. Kyllä nakit on paukkanut. Onko Roksista hyvää ruokaa? Onko? Hyvää täytekö? Hyvä, mä kahdesta kakkosta leivää. Onko Roksi hyvää kakkua? Onko? No niin, siinä se Roksi jatkaa syömistä. Hyvää syntymäpäivää Roksi.